Tutustutaan tässä videossa hapetuspelkistysreaktioihin orgaanisessa kemiassa. Eli tähän mennessä me on tarkasteltu oikeastaan ainoastaan hapetuspelkistysreaktioita silloin, kun muodostuu ioniyhdisteitä. Eli hapetuspelkistysreaktio hyvin yksinkertainen silloin, kun muodostuu ioniyhdisteitä. Me määriteltiin näin, että hapettuminen on elektronien luovuttamista. Eli aine, joka luovuttaa elektroneja, hapettuu. Ja toisaalta taas, aina kun tapahtuu hapettumista, pitää tapahtua myös pelkistymistä. Ja pelkistyminen on siis elektronien vastaanottamista. Eli aine, joka ottaa vastaan elektroneja, pelkistyy. Ja happi esimerkiksi hyvin usein ottaa elektroneja vastaan ja happi pelkistyy. Mutta organisessa kemiassa tämä on hieman erilainen, sillä organisessa kemiassa käsitellään molekyylejä. Ja molekyyleissä ne atomit ei luovuta elektroneja eikä vastaanota elektroneja, vaan organisessa kemiassa ne atomit jakaa elektroneja toistensa kesken siellä molekyylin sisällä. Ja organisessa kemiassa siis tarkastellaan molekyylejä, jotka koostuu pääosin hiilestä, vedystä ja hapeesta. Siellä saattaa olla typpeä ja fosforia näiden lisäksi muun muassa. Mutta katsotaan nyt seuraavaksi, että miten organisessa kemiassa, kun puhutaan hapettumisesta ja pelkistymisestä, niin mitä siellä sillä oikein tarkoitetaan. Ja itse asiassa tässä organisessa kemiassa, kun puhutaan hapettumisesta ja pelkistymisestä, niin pitää tarkastella tätä asiaa vain ja ainoastaan hapetuslukujen muutosten kannalta. No tässä on kaksi tämmöistä reaktioyhtälöä, mitkä mä tähän kirjoitin. Toinen on tuttu biokemiasta, eli esimerkiksi sitruunahappokierrosta on tuttu tämmöinen, että tämmöinen iso, hyvin iso molekyyli, joka lyhennetään yleensä FAD, pelkistyy ja muuttuu FADH2. Eli tämä, sanotaan näin, että FAD pelkistyy silloin, kun se ottaa kaksi vetyä vastaan. Eli tähän pelkistyneeseen muotoon liittyy siis kaksi protonia ja kaksi elektronia. Tapahtuu pelkistyminen. Tai sitten toinen, mikä hyvin usein lukiossakin tulee vastaan, että meillä on joku alkoholi tai vaikkapa aldehydi ja sitä hapetetaan. Ja sitten kun alkoholia tai aldehydiä hapetetaan, niin se muuttuu karboksyylihapoksi. Eli hapettuminen määritellään organisessa kemiassa hyvin usein sille, että siihen liittyy happea. Pelkistyessä liittyy vetyä, hapettuessa liittyy happea. Mutta mitä täällä oikein tarkoitetaan tai katsotaan tätä vähän muutaman muun esimerkin kannalta tarkemmin, niin ehkä voidaan ymmärtää, mistä on kysymys. Eli ajatellaan nyt vaikka vetyä ja happea. Annetaan niiden reagoida keskenään. Täällä on siis puhdasta vetyä, jonka hapetusluku on 0, ja puhdasta happea, jonka hapetusluku on 0. Ja kun näin annetaan reagoida keskenään, niin muodostuu vettä. Laitan sinne ne stoikiometriset kertoimet vielä oikein. Tonne tulee 2 vesimolekyyliä. Ja tänne tulee 2 vetymolekyyliä. Nyt reaktio on tasapainossa. Ja nyt jos katsotaan tätä syntyvää tuotetta, eli vettä, niin täällähän nyt hapetusluvut on muuttunut. Eli happi esiintyy aina oikeastaan hapetusluvulla -2, ja vety oikeastaan aina hapetusluvulla +1. Eli nyt tässä reaktiossa huomataan, että tämä happi on muuttunut hapetusluvulta 0 hapetusluvulle -2. Eli tässä tapauksessa happi on pelkistynyt. Kirjoitetaan tuohon vaikka, että pelkistyminen. Eli nyt tämä happi ei varsinaisesti ole ottanut vastaan elektroneja, vaan se jakaa niitä nyt tässä uudessa tilanteessa vedyn kanssa, mutta se happi on muuttunut hapetusluvulta 0 hapetusluvulle -2. Ja toisaalta taas vety täällä näin on muuttunut hapetusluvulta 0 hapetusluvulle +1. Eli täällä on tapahtunut sitten vedylle se hapettuminen. Ja tosiaan organisessa kemiassa näitä hapettumis-pelkistymisreaktioita, näitä täytyy tutkia vain ja ainoastaan näiden hapetuslukujen muutosten avulla. Eli jos hapetusluku kasvaa, niin kuin tässä 1, niin silloin tapahtuu hapettuminen. Ja toisaalta jos hapetusluku pienenee, niin silloin tapahtuu pelkistyminen, niin kuin tässä hapelle. Eli organisessa kemiassa tätä hapettumis-pelkistymisreaktiota, tätä pitää tutkia aina hapetuslukujen muutosten kannalta. Ja organisessa kemiassa tosiaan, kun aineeseen liittyy vetyä, niin se
vety hapettuu, mikä tarkoittaa siis sitä, että se itse aine, eli täällä näin esimerkiksi tämä, johon liittyy vetyä, niin tämä aine pelkistyy. Eli organisessa kemiassa on hyvä muistaa, että kun aineeseen lisätään vetyä, niin se aine pelkistyy. Ja toisaalta, kun aineeseen, vaikkapa täällä alkoholiin, liitetään happea, niin se aine hapettuu. Ja tarkoittaa siis sitä, että se itse se happi, jota siihen lisätään, niin se happi pelkistyy. Otetaan vielä toinen reaktioyhtälö, jolla voidaan tutkia tätä. Otetaan vaikka tuonne kuin metaanin palaamisreaktio. Eli metaani, kun reagoi hapen kanssa, metaani palaa, vapautuu lämpöä, runsaita määriä, niin kuin myös tässä itse asiassa tässä vedenmuodostumisreaktiossa. Ja aina kun hiilivety tai vaikkapa joku, yleensäkin joku aine, siis mikä sisältää hiiltä ja vetyä, tai vaikka vielä happeakin, niin aina muodostuu hiilidioksidia ja vettä. No tässäkin on vielä kyseessä hyvin yksinkertainen reaktio, mistä on tosi helppo päätellä nämä hapetusluvut ja hapetuslukujen muutokset. Sitten kun mennään isompiin molekyyleihin, niin sitten niiden hapetuslukujen muutokset ja hapetusluvut kussakin molekyylissä, ne on vähän vaikeita päätellä. Ja sen takia tämä aika monessa kemian kirjassa varmaan sivuutetaankin. Mutta tosiaan täällä puhtaan alkuaineen hapetusluku on 0, ja sitten vedyn hapetusluku on tuo +1 yleensä, ja jos tämän vedyn hapetusluku on +1, niitä on 4 kappaletta, niin silloin se tarkoittaa, että tämän hiilen hapetusluku pitää olla -4. No, nämä oli siis lähtöaineiden puolella. Mennään sitten tuotteiden puolelle, lähdetään täältä vedestä, eli hapen hapetusluku on aina -2, tai lähes aina, ja sitten tarkoittaa, että vedyn hapetusluku pitää olla tuo +1. Eli huomata, että vedyn hapetusluvulle ei tapahdu mitään, se pysyy +1 kummallakin puolella, eli vety ei nyt tässä tapauksessa hapetu eikä pelkisty. Ja happi tässä selvästikin pelkistyy. Eli happi muuttuu 0 hapetusluvulle -2. Ja täällä on myös hapen hapetusluku -2, mikä tarkoittaa, että 2 × -2 on -4, niin tarkoittaa, että hiilen hapetusluku täällä pitää olla nyt +4. Eli nyt tässä reaktiossa siis hiili hapettuu, eli hiili muuttuu hapetusluvulta -4 hapetusluvulle +4. Ja tässä tapauksessa siis hiili hapettuu ja happi pelkistyy. Eli nyt tässä reaktiossa siis metaaniin lisätään happea, niin tapahtuu metaanin hapettuminen. Ja tosiaan organisessa kemiassa, kun yhdisteeseen lisätään happea, niin yhdiste hapettuu. Tai toisaalta toisinpäin, jos yhdisteestä otetaan pois happea, niin yhdiste pelkistyy. Tai toisaalta, jos yhdisteeseen lisätään vetyä, niin yhdiste pelkistyy, tai jos yhdisteestä tänne suuntaan mennään, poistetaan vetyä, niin silloin se yhdiste hapettuu.